Tässä videossa käsittelemme simulaation oppimiskeskustelua. Keskitymme ohjaajavetoiseen keskusteluun, joka tapahtuu simulaatioharjoituksen jälkeen. Oppimisen kannalta simulaation tärkeimpänä elementtinä pidetään usein onnistunutta oppimiskeskustelua. Oppimiskeskustelussa osallistujia kannustetaan pohtimaan ja tutkimaan simulaatioharjoitusta sekä ratkaisemaan yhdessä mahdollisia simulaatiosuorituksen puutteita. Simulaatiota suunniteltaessa on muistettava varata oppimiskeskusteluun riittävästi aikaa. Usein suositellaan, että sen kesto olisi noin 2 kertaa simulaatioharjoituksen keston verran. Aloittelevan simulaation ja oppimiskeskustelun ohjaajan kannattaa tukeutua selkeään rakenteeseen keskustelun ohjaamisessa. Oppimiskeskustelun rakenne ohjaa reflektiivistä keskustelua, jonka ajatellaan johtavan syväoppimiseen. Ohjaajan on hyvä kertoa osallistujille, mitä oppimiskeskustelun aikana käydään läpi ja paljonko aikaa on käytettävissä keskusteluun. Oppimiskeskustelussa ja sen rakenteessa tulee käyttää näyttöön perustuvia menetelmiä. Niitä on erilaisia, mutta tekniikasta riippuen ne sisältävät yleisimmin vähintään 3 vaihetta, joita kutsumme nyt reaktiovaiheeksi, analyysivaiheeksi ja yhteenvetovaiheeksi. Näitä vaiheita kuvaamme seuraavaksi. Oppimiskeskustelu alkaa tavallisesti reaktiovaiheesta. Se on kestoltaan lyhyt, noin 2-5 minuuttia. Reaktiovaiheen tarkoituksena on vapauttaa osallistujien tunteita ja jännitystä simulaatioharjoituksen jälkeen. Tunteiden purkaminen mahdollistaa siirtymisen yksilön pohdinnoista ryhmän yhteiseen keskusteluun ja aiheen analyyttiseen tarkasteluun. Reaktiovaiheen aikana keskustelun ohjaaja pyrkii tunnistamaan simulaatiosta nousseet osallistujien kiinnostuksen kohteet, jotka olisi mahdollista liittää oppimistavoitteisiin. Nyt ollaan tässä simulaation jälkeen, niin miltä nyt tuntuu? Minkälaiset on ensimmäiset fiilikset? Ohjaaja voi siis aloittaa oppimiskeskustelun esimerkiksi kysymällä osallistujilta heidän päällimmäisiä tunteitaan. Kun tilanteessa on paljon tunteita, niiden ilmaiseminen on tärkeää. Esimerkiksi stressi, jännitys ja ärsyyntyminen ovat täysin normaaleja tunteita simulaatioharjoituksen jälkeen. Ohjaajan onkin tärkeää kuunnella, mistä osallistujat puhuvat, sillä ne ovat heille tärkeitä asioita. Reaktiovaiheen lopuksi ohjaajan on hyvä pitää lyhyt yhteenveto simulaation potilastapauksesta, jotta kaikilla osallistujilla on yhteinen ymmärrys harjoituksen lähtökohdista. Reaktiovaihetta seuraa analyysivaihe, jossa keskitytään siihen, mitä simulaatioharjoituksessa tapahtui ja miksi osallistujat toimivat niin kuin toimivat. Analyysivaihe on oppimiskeskustelun vaiheista pitkäkestoisin. Oppimiskeskustelussa vaiheesta toiseen siirtyminen voi olla helpompaa osallistujille, jos ohjaaja kertoo pääpiirteittäin, mistä keskustellaan ja kuinka kauan. Kertokaa vähän omin sanoin, että mitä siellä hoitohuoneessa sitten tapahtuu. Analyysivaiheessa on tärkeää antaa osallistujien kertoa simulaatioharjoituksen tapahtumista omin sanoin. Tämä avaa ohjaajalle esimerkiksi osallistujien ajatteluprosesseja. Sekä ohjaajalla että osallistujilla voi olla erilaisia näkemyksiä tapahtumista. Analyysivaiheessa oppimiskeskustelun ohjaajan kannattaa tukeutua oppimistavoitteisiin tai simulaation pääkohtiin, joiden mukaan keskustelussa edetään. Asioiden ymmärtämistä ja sisäistämistä voi auttaa se, että niitä yhdistetään keskustelussa käytännön työhön.
Potilasturvallisuutta vaarantaneet tilanteet simulaatioharjoituksen aikana tulisi käydä läpi analyysivaiheessa. Ohjaajan tulee tuoda tilanteet esille rohkeasti ja avoimesti. Tapahtumat kerrotaan yhdessä osallistujien kanssa. Luennoinnin sijaan ohjaajan on tärkeää antaa tilaa yhteiselle keskustelulle. Analyysivaiheen jälkeen oppimiskeskustelu loppuu noin 5-10 minuuttia kestävään yhteenvetovaiheeseen. Osallistujille kerrotaan, että oppimiskeskustelu on päättymässä. Tässä vaiheessa käydään yhdessä läpi, mitä uutta osallistujat ovat oppineet simulaatiotapahtumasta. Lisäksi mietitään, miten opittu on hyödynnettävissä käytännön työssä. Sitten vielä ihan lopuksi niin mä haluaisin tietää, että mitä näistä asioista, mitä tänään olette oppinut, niin aiotte viedä siihen omaan käytännön työhön mukana. Osallistujien tulisi saada itse määritellä, mikä oli heille tärkeää. Myös ohjaaja voi lisätä keskusteluun oppimistavoitteiden kannalta tärkeän asian, jos se ei nouse keskustelussa esille. Seuraavaksi olemme koonneet yhteen onnistuneen oppimiskeskustelun elementtejä. Psykologinen turvallisuus on välttämätöntä oppimisen kannalta simulaation ja oppimiskeskustelun aikana. Turvallisuuden tunteen luominen aloitetaan jo ennen simulaatiota käytävässä keskustelussa. Siinä korostetaan simulaation luottamuksellisuutta. Lisäksi on tärkeää, että osallistujat eivät pelkää epäonnistumista negatiivisten seurausten, kuten leimautumisen pelossa. Osallistujille on luotava kokemus mahdollisuudesta puhua ilman harmia ja torjuntaa. Yhteiset pelisäännöt edistävät psykologista turvallisuutta vaikuttaen myönteisesti ilmapiiriin sekä ehkäisevät mahdollisia ongelmia. Yhteisesti luotujen sääntöjen avulla voidaan keskittyä toiminnan kehittämiseen yksilön suorituksen sijaan. Oppimistavoitteiden on kuljettava mukana oppimiskeskustelun joka vaiheessa. Ne käydään läpi ryhmän kanssa ennen simulaatioharjoitusta sekä kerrataan oppimiskeskustelussa. Tavoitteiden on oltava sellaisessa muodossa, että niitä voidaan arvioida simulaation aikana. Oppimiskeskustelun onnistumisen kannalta on tärkeää tuntea simulaation aihe hyvin. Näin myös tavoitteiden asettelu on helpompaa. Kysymysten asettelua oppimiskeskustelussa kannattaa harjoitella. Oliko tiimityönne hyvää simulaatiossa? Kertokaa, minkälaista tiimityönne oli simulaatiossa. Suosi avoimia kysymyksiä suljettujen kysymysten sijaan. Avoimien kysymysten esittäminen edistää osallistujien reflektiota ja itsearviointia. Ne myös osoittavat kiinnostusta osallistujien näkökulmiin. Hiljaisuuden käyttäminen oppimiskeskustelussa mahdollistaa osallistujien sisäisen ajatteluprosessin. Keskustelun ohjaajan tuleekin olla kärsivällinen ja antaa hiljaisuudelle tilaa kysymysten jälkeen. Hiljaisuutta voi käyttää tekniikkana rohkaisemaan osallistujia keskusteluun. Voit esimerkiksi yrittää laskea 10 ennen kuin puhut uudestaan. Voit myös kysyä osallistujilta, haluavatko he, että selvennät tai uudelleen muotoilet kysymystä. Kiinnitä huomiota nonverbaaliseen viestintään. Näyttävätkö osallistujat hämmentyneiltä vai prosessoivatko he asioita? Myös ohjaajan oma kehonkieli on tärkeää. Ole siis tietoinen olemuksestasi ja näytä kehonkielellä olevasi innostunut ja kiinnostunut. Omaa kehonkieltä voi jälkikäteen tarkastella esimerkiksi videotallenteelta tai palautetta pyytämällä. Ohjaaja voi vaikuttaa monella tavalla oppimiskeskustelun onnistumiseen.
On tärkeää, että keskustelua ohjataan alusta loppuun asti, tutkiskelemalla tapahtumia ja summaten opittavia asioita kliiniseen työhön. Valmistaudu oppimiskeskusteluun etukäteen. Luo turvallinen oppimisympäristö. Aseta tavoitteet. Kerro ne ääneen ja pidä huolta tavoitteiden toteutumisesta.